Tervehdys, ja tällä kertaa ei ole vinyylijuttuja, vaan on leffakirjallisuusjuttuja. Sillä mulla on tällainen mahtava paketti elokuvakirjoja. Täällä on 4 kirjaa pitäisi olla. Marraskuussa mennään Kickstarterissa näin sellaisen mainoksen, että siellä on uutta leffakirjaa tulossa ja aiheesta mun suosikki kauhuelokuva-genrestä eli kannibaalileffoista, niin pakkohan mun oli semmonen kirja lähteä tilaamaan. Ja ne samat tyypit on aikaisemmin tehnyt aika muita kirjoja, mitkä mua on kiinnostanut, mutta en ole saanut sitten hankittua. On kuullut kehuja niistä. Mä ajattelin, että nytpä tehdään kerralla koko tilaus ja sitten siinä on vielä 4. kirja mukana. Tää onkin tällainen mukava, en tiedä, ainakin 2 kiloa painaa tuo paketti varmaa ja tosissaan kirjojen nimiäkään ei edes muista, mutta mahti lukemista joka tapauksessa on. Ja kannibaalileffathan on muutenkin itselleen läheisiä, kun mennään Cannibal Ferocin olen julkaissut täällä, tai Satsumo sen julkaisi, mutta tein tähän suomenkieliset tekstit aikoinaan ja levitin sen täällä ja mulla on vielä tämmönen oksennuspussi täällä, mikä oli itse asiassa tuosta Cannibal Ferocin laserdiskissä oli tommonen oksennuspussi. Mut jätetään noin DVD-hommat sikseen ja mennään lukemisjuttuihin ja lähdetään avaamaan tätä. Mä itse asiassa tämän paketin tälleen vähän aukasin ja täällähän on papereita sitten ensimmäisenä tässä näin. Ensimmäisenä löytyy, kun tää oli tämmönen crowdfunding kampanja, niin siinä sai tämmösiä bonuksia sitten päälle, niin ensimmäisenä mulla on tällainen pinssipaketti tässä näin, mitähän mä näillä mahan tehdä, mutta löytyy Cannibal Terror. Mitä en ole muuten nähnytkään. Cannibal Holocaust, kaikista paras kannibaalielokuva. Cannibals. Onko tää nyt sitten joku Jess Francon leffa toi? Cannibal Ferox. Ja sitten Cannibal Apocalypse, missä olisi John Jackson, kun siinä oli pääosassa. Nyt mennään nyt, vielä on pakattu tää. Vielä on hyvin pakattu, on firma hoitanut pakkaushommat hienosti. Näitä kirjoja syrjään ja otetaan tästä tämä ensimmäinen kirja, eli tämä, mitä mä oikein lähdin tilaamaan. Cannibal Watch. Most controversial genre ever made, eli niin tää on vielä irtopaperit tässä näin ja tää on vielä kelmuissa sitten. Täältä näin kirjoittaja on Eugenio Ercolani. Kurkataan miltä tää ainakin on kyllä mahtava hienon näköinen näin niin kuin päälle päin. Täältä pitäisi olla. Siinä onkin heti ensimmäisenä Ultimo Mondo Cannibale. Tästä mulla oli Suomi VHS-kasetti aikoinaan. Aivan upea leffa. Upea leffa. Vuodelta 77, Ruggero Deodato, kun se nyt oli ohjannutkaan. Sitten on Emanuelle and Last Cannibals. Eli Emanuelle ja viimeiset kannibalit. Se on suomeksi kannibalit. Eli mukavasti kuvia. Kuvia löytyy. Zombies under Kannibalen. Se on Zombie Holocaust. Mikähän sen leffan nimi oli? Dr. Butcher MD. Täytyy sanoa, että mä oon vähän unohtanut nämä leffojen nimetkin. Mutta hienosti kuvitettu ja paljon juttuja. Siellä on sitten Holocaustista vai Feroxista, kun toi nyt oli Holocaustista. Mutta erittäin pätevän näköinen kirja. Pistetään se nyt tänne syrjään. Sitten mitä muita kirjoja tässä mukana oli. Pakko oli saada Barbarians from Conan to He-Man, eli toinen tämmönen mahti elokuva genre, eli barbaarileffat. Täällä on kanssa hirmuinen nippu erilaisia leffoja, näitä mä en ole kyllä läheskään kaikkia nähnyt. Nää on sitten, olisi kiva silleen katsella näitä, mutta kun eihän näitä nyt mitenkään järkevästi taida oikein mistään nähdä.
Atorle Invincible. Sen mä oon nähnyt joskus. Se oli Suomi VHS:kin taisi olla siitä. Ja Lucio Fulcin Konguest on siellä. Il Trono di Fuego. Hieno juliste siinä. Joka tapauksessa Barbari-leffoista kans tämmönen mahtikirja. Pulse Video näyttää muuten olevan julkaisijana näissä. Mistään se syrjään. Sitten niin seuraava kirja. Tämäkin on kelmuissa, niin avataan nämä kelmut tästä. Hieman tästä kirjasta mä niin kuulin kehuja aikoina ja en tullut hommanneeksi sitä. Eli After the World Ends. Eli tämmöiset apokalyptiset Italo kopiofilmit. Ja tämähän niin kuin lähtee liikenteeseen. Täällä on tää The Last Man on the Earth. Ensimmäisenä The Omega Man oli sen nimi. Nyt mä oon unohtanut kyllä ihan kaikki nämä nimet. Siinä on Kalman Rally 2000 vai joku Death Sport. Täytyy sanoa, että aika heikolla tuntumalla tämän leffojen nimet nykyään on. Mad Max 2, mikä oikeastaan kunnolla aloitti sen boomin Paco New Yorkin kanssa. Ja italialaisethan lähti tekemään sitä hommaa. The Camion de la Mort Battle Truck. Tätä halusi mennä leffoihin katsoa aikoinaan, mutta ei jostain syystä onnistunut. Ja sitten siellä on Bronx Warriors 1 ja 2. 2019 After the Fall of New York. Mutta joka tapauksessa tämä on kanssa ihan mahti genre elokuvia, mitä olisi kauhean mukava nähdä, mutta kun ei piti nähdä vaivaa niiden etsimiseen. Siellä on muuten Endgame. Tuossa takana se oli yksi mun suosikkileffoja nimenomaan tästä genrestä aikoinaan. Mutta joka tapauksessa After the World Ends, niin kai tämä nimi pitäisi sanoa. Sitten viimeinen kirja. Tämä nyt on oikeastaan sitten tuli vähän bonuksena, kun oli käytännössä vähän niin kuin 4 kirjaa samanhintaisia, kun sitten olisi ollut 3 kirjaa. Tämähän nyt on otettu pelkästään kuvien takia näistä elokuvista. En tiedä, että olisiko näitä nyt edes tarvetta nähdäkään, mutta Erotissimo. Eli tämä on italialaisia erottisia leffoja. Hienoja julistekuvia täällä näin löytyy enimmäkseen. Onko tämä nyt ihan pelkkiä? Tässä on ihan pelkästään, kuulkaa, taidetta. Taidekuvia erilaista italialaisista 70-luvun pääosin varmaan erottisista leffoista. Eli erittäin mukava tämmöinen ihan kahvipöytäkirja. Mutta sanoisin, että eiköhän näitä lukemalla nyt tässä näin aika monta iltaa saa menemään. Ja itse asiassa kyllä se meininki nykyään, että ennemmin mä melkein luen näistä leffoista, kun sitten niitä välttämättä kattelen. Että kyllä se muistikuvien mukaan ennenkin on ollut niitä leffoista lukeminen on melkein mukavampaa kuin ne katsominen, kun ei ne nyt oikeasti sitten aina ollut ihan A-luokan tavaraa. Mutta hyvä paketti Pulse-videolta tai Pulse-kustantamolta. Kaiken kaikkiaan 4 kirjaa, ja jospa tulisi vielä sitten semmoinen zombikirja, niin se kattaisi sitten kaikki ne genret melkein, mitä on kiinnostunut. Tai miksei joku Alien-kopioleffat kanssa sitten osakaan. Aika mahtava juttu. Ei mitään. Minkälaista leffoista teikäläiset tikkaa, ja ei mitään, nähdään taas seuraavien leffojen myötä. Meikäläinen ryhtyy nyt lukuhommeleihin. Moikka!